Mä näytän tosi vaaleelta verrattuna sun, kato. No. Ootelen, se on liian kovaa. Moikka! Tässä videossa me ollaan täällä Pinjan kanssa, minun erittäin erittäin hyvän ystäväni kanssa. Ja tässä videossa me juodaan kokista. Ja ei saa röyhtästä. Ja te olette varmaan nähnyt näitä videoita paljon, mutta nyt on meidän vuoro kokeilla sitä. Ja niinku ihan aikuiset miehetkään ei pysty juoda ehkä niinku tähän. Oikeesti? Joo! Mä oon katson niitä videoita. Joten tästä tulee muuten sit erittäin naisellinen video, sen sanon. Oi mä en kestä! Sit pitäis olla silleen... Anteeks! Ja käykää katsoa tuolta kuvauksesta linkki hänen kanavansa videoon, koska me tehtiin myös sinne ja se on vähän diipimpää kamaa. Mutta nyt let's avataan nämä. No niin, nyt. Ja se, kumpi saa juotua enemmän Coca-Colaa ennen kuin se röhtäsee, niin se on voittaja. Mä oikeesti pelottaa. No niin, sama aikaa. Oh Jesus. Mun silmä. Ei oikeesti mä kannattaa. Mä en edes tykkää Coca-Colasta. Mun mielestä se on ihan hyvä, jos on tarpeeksi kylmää, mut ei silleen, että sitä juo silleen 5 litraa. Miks mä en pysty? Mut eikö vielä nyt jo röyhtäis? Mua naurattaakin. Onpa hauska kukispulla. Mä en halua tietää, kuinka vanhoa yks meit luullaan. Miten toi nyt liitytään? No me nauretaan vitsille, kun mä sanon, että onpa hauska kukispulla. Mä sanoin, mä en halua tietää, kuinka vanhoiksi me tullaan. Eikö kuinka vanhoiksi meitä luulla? Hyipä, mielasin sitä hiilihappoa silleen glung glung glung. Voi vielä röyhtyitä. Tai siis niinku... Mä pelottaa. Jos me leijataan kaikki ja niinku... Tää rikotaan tää koko haaste. Me vedetään nää vaan silleen... Ei eikö tässä pysty röyhtästä vai? Don't cry, drink Coca-Cola and fly. And röyhtä se. Mikä röyhtästä on muuten englanniksi? Burp. Tiedätte, mulla niinku tuntuu silleen, että kohta mä tulen ja röyhtäsen. Mä pelottaa. Tää näyttää, että mä en oo juonut yhtään, kun teoks näin pyydä aina silleen vajain, että ne ei oo ihan täynnä. Hyi, tää alkaa tuntua mahassa, mun maha vaan täyttyy. Mä en oo syönyt tänään mitään. Mä en oo tulla, mä äkkiä vaan lisää. Älä röyhtäse. Tiedätkö, alkaa tuntua täällä, että keuhkoissa olisi joku paine? Oh my god, mä just imun! Mä en tiedä, miten imuroiminen muuten liittyy tähän. Tekis niin hyvä. Hei, toi on mun ja Eirinin tikkanauru. Se kuulostaa ihan varikselta. Tämmösiä mitä ei voi. Tee toi pussi oli meidän jalassa. Jos on siinä, jos mä oksennan. Koska mulla on semmonen ällö. Sitten teeskentele. Hei se oksennus, miltä se näyttää. Varmaan se... Se on, ei se niin sit mitään muuta kuin livu. Mutta mä oon pakko seistä heti. Mä haluaisin tietää, miltä tää tuntuu. Kuinka se mun keuhkoissa hirveä paine ja tälleen, mut mua vaan sattuu mahaa. No, se on varmaan se paine. Like... Se on mä röyhtästä. Mä, sit sä hävit mut, niinku ei se haittaa. Mä en jaksa enää. Paljon sä oot juonut? Ah! Kiitos ja hei! Kiitos käytistä ja tervetuloa uudestaan! Mä oon juonut enemmän!
Tää oli ehkä hirveän ja kivulian haaste, mitä olen tehnyt, koska mä en oikeesti tehnyt mitään haasteita paljon. Mä annan yhdessä. Mutta kiva, kun tämän videon. Me nähdään ensi videossa, joka on ehkä vähän vähemmän kivuliaampi. Mutta kiva, kun tämän videon. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Moi moi! Ja kommentoi tonne alas, jos oot kokeillut tätä haastetta. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye-bye, now you're gone. Look, the cat is in the cradle. But you are moving on. Guess I had to see you later. Oh, get ready now, there's something in the air. This could be happening. So... Tää Tää röyhtääminen tässä haasteessa ei edes ole paha, vaan tää, että sä saat juotua tän.